safe. Oliko se jännä? Joo. Hyvä. Yes. Nyt vaan meet. Joo.
Pysy. Hyvä. Jep. Vittu ekalla. Joo. Mikä sitä meni?
Tässä on ihan hyvä. Ruukki. Thank you.
Oho. Mitä tonne mahtuu? Siinä. Noni. Anna mennä. Oh, kirpasu. Mulla hytty on selas koko ajan. Nyt täällä on se kruppi.
No niin. Oikohan se sitten kolmas kasia. 24 tuntia. Voisi muistaa, mutta...